Hei, kesä lähestyy ja moni miettii, että pitäisi päästä bikinikuntoon. Tämä jumppa on suunniteltu sitä ajatellen. Keskitytään vatsalihaksiin, niihin ydinlihaksiin ja sitten niihin pinnallisiin lihaksiin, jotka tekee sitä liikuttavaa työtä vartalolle. Apuvälineenä on matto ja sitten keittiöliina, mikä tässä ensimmäisessä liikkeessä on takapuolen alla ja tuo hiukan sinne liukua lisää. Liikkeeseen voi ottaa jonkun ohkaisen tyynyn sinne alle, jos tuntuu, että takapuoli tai sitten sieltä reisiluun kyhmyt ottaa ikävästi lattiaa vasten. Lähdetään liikkeeseen vieden kämmenet toiselle puolelle ja heilautetaan vartaloa puolelta toiselle. Nyt paketti pitää pysyä kasassa sieltä keskeltä ja isona liikettä niin, että pikkuhiljaa pääset sinne tekemään yli puoli kierrosta joka vartalon kieputuksen aikana. Se liina liukuu siellä pakaroitten alla ja jos se nyt sieltä lähtee pois, niin pysäytä sitä liikettä ja korjaa asentoa. Voit punnertaa joka kerta eteen alas tullessa. Jos tämä liike on tällaisena liian raskas, niin jätä vähän pienemmäksi. Hyvä, vielä kerran. Ja pysäytetään tänne. Jäädään jatkaa liikettä niin, että kyynärvarsi jää maahan. Vartalo hallitaan, jalat nostetaan ilmaan. Käsi tulee niskaan ja lähdetään vetämään vatsalihaksilla vartaloa kasaan. Rutista kylkeä, rutista vartaloa. Muutama kerta enää. Hyvä. Lähdetään jatkaa ensimmäiseen liikkeeseen takaisin. Ja puolelta toiselle. Kannattele jalkoja ilmassa. Suhteellinen teho tulee kyllä tässä jo lattialla, mutta halutessa voit tehdä toki tämän liikkeen myöskin siellä maton päällä. Ja silloin siihen tulee kitkaa vähän lisää. Pari kertaa jäljellä. Ja pysäytetään taas kyljelle, jalat ilmaan, kyynärvarsi maassa. Käsi niskaan ja rutista kylkeä kasaa, vartaloa kasaa. Hyvä, viimeiset kerrat. Siirrytään maton päälle. Ja maton päällä tehdään vähän perinteisempiä vatsalihasliikkeitä. Lasketaan pää sinne lattialle. Polvet jää koukkuun ja tarkistetaan, että se on luonnollinen notko siellä selässä. Hallitaan vähän ylikireillä housuilla alavatsasta ja ojennetaan jalka ilmaa. Nyt ei tuoda sitä sinne kattoa kohti suoraan, vaan jätetään se viistosta. Kädet niskaan ja lähdetään nostamaan keskelle ylös. Yrittäen säilyttää luonnollinen notko selässä ja silti nostaen hartioita ihan ilmaan saakka. Omenan kokoinen kolo siihen leuan ja rinnan väliin. Muutama kerta näitä lisää. Ja kiertoliike perä. Alemmassa kädessä se kyynärpää saa jäädä lattiaan kiinni. Ja tee ihan reipas nosto. Kerta vielä ja lasku jalas ja pieni lepotauko. Hengitä, tarkista sieltä selän asento. Nostetaan toinen jalka ilmaan. Tarkista jalan suunta. Viisto on ylös, ei ihan pystyyn. Ja viedään kädet takaisin sinne niskaan. Ja suorat nostot. Lavat irtoaa lattiasta. Leuan alle jää omenan kokoinen kolo. Kyynärpäät saa olla auki rankemmassa liikkeessä ja jos haluat keventää tuonne eteen tai risti kädet rinnalle. Ja vielä viistoon sama liike. Tee oikein kunnon rutistus
tunnet, miten se lapa irtoaa sieltä lattiasta. Muutama liike jäljellä. Hyvä. Ja lepoon sinne lattialle. Hengitä hetki siinä. No niin, kaikkia liikkeitä täytyy tehdä vähän enemmän kuin tämä yksi sarja, eli toista kerta tai kaksi, niin tässä on aika hyvä lisäteho sinne omaan treeniin. Mukavaa treeniä tai päivän jatkoa.